No nyt kuuluu. Lämpimästi tervetuloa Risto Isomäki, kirjailija, ympäristöaktivisti. Kiitos. Tänne Roastbudiin, joka on ensimmäistä päivää auki. Mun nimi on Riikka Kämppi, olen Intokustannuksesta. Risto, sä tulit kirjailijaksi teoksella Kristalliruusu vuonna 1991, eli siitä on yli 30 vuotta aikaa, tai noin 30 vuotta aikaa. Ja sen jälkeen on ilmestynyt yli 20, tai nykyään voisi sanoa lähes 30 kirjaa, joita on käännetty yli 20 kielelle. Ja tänään meidän olisi tarkoitus puhua itse asiassa kolmesta viimeksi ilmestyneestä. Täällä on nyt näkyvillä Vedenpaisumuksen lapset, Ruoka, ilmasto ja terveys, mutta mä huomasin, että tuolla signerauspisteen lähellä olevalla pöydällä on vielä se kolmas, josta ajattelin muutaman asian kysyä, eli mitä koronapandemian jälkeen. Vedenpaisumuksen lapset ilmestyi 2020 ja se on Sarasvatin hiekkaa kirjan itsenäinen jatko-osa. Ja sitten tämä ruokakirja ilmestyi tänä vuonna 2021, mutta vuonna 2020 ilmestyi mitä koronapandemian jälkeen. Mutta ennen kuin mennään näihin kirjoihin, niin mä haluaisin kysyä tästä liittyen sun tähän pitkään kirjailijauraan yhden kysymyksen. Muutama kuukausi sitten täytit 60 vuotta ja sanoit Helsingin Sanomien syntymäpäivä haastattelussa, että parhaita hetkiä kirjailijan urallani ovat olleet, kun ajatukseni ovat kävelleet kirjojen maailmasta ulos todellisuuteen. Ja tämä sitaatti Hesarin muutaman kuukauden takaisesta haastattelusta tuli mun mieleen toissapäivänä, kun Koneen hallituksen varapuheenjohtaja Jussi Herlin, yksi Suomen varakkaimmista ihmisistä, sanoi omassa Hesarin haastattelussaan, että koronapandemia on näyttänyt, että moni aiemmin mahdottomana pidetty poliittinen ratkaisu on mahdollinen. Ja siitä hän listasi 5 asiaa, joihin Tine Antti Herlinin säätiö haluaa panostaa lähivuosina. Ja ne oli fossiilisista energialähteistä luopuminen lämmöntuotannossa, hiilineutraali teräksentuotanto, metsä- ja meriekosysteemien suojelu, ruoantuotannon ja kulutuksen uudistaminen ja hiilen talteenotto ilmakehästä. Näitkö tämän haastattelun, tuliko semmoinen olo, että ajatuksesi ovat kävelleet kirjojen maailmasta ulos todellisuuteen, jopa Suomen varakkaimpien ihmisten todellisuuteen? No, onhan mä puhunut noista kaikista asioista aika paljon aika pitkään. Mutta mä en todellakaan ollut ainoa ihminen, joka niistä on puhunut pitkään. Esimerkiksi tuolla katsomossa viimeisenä tällä puolella istuva Pekka Järvilehto on puhunut niistä vähintään yhtä paljon ja vähintään yhtä pitkään kuin minä ja lukemattomat muutkin. Mutta tämä vuosi on ollut mun kirjailijan uralla siinä mielessä ainutlaatuinen ja ihan uudenlainen ja synnyttänyt mun mielestä jopa semmoisen tietyn epätodellisuuden tunteen, että tänä vuonna on niin kuin tapahtunut tosi monta kertaa niin, että myös semmoiset asiat, joista mä oon niin kuin suurin piirtein ainoana tai ensimmäisenä aikanaan alkanut puhua, on äkkiä alkanut muuttua tosiksi. Niin kuin itse asiassa viime vuonna kävi jo niin, että tämmöinen Sarasvatin hiekassa ollut idea siitä, että tällaisia tuulimyllyjä voitaisiin käyttää arktisten napajäiden pelastamiseen pumppaamalla veden alta vettä niin, että se jäätyy talvisin, niin se käveli todelliseen maailmaan noin 15 vuotta sen jälkeen, kun mä olin sen esittänyt, koska amerikkalaiset tutkijat alkoivat ottaa sen tosissaan. Mutta tänä vuonna tätä on alkanut tapahtua hirveän nopeasti. Semmoisen idean, minkä mä esitin heräämisessä vähän yli 20 vuotta sitten, eli niin kuin suurikokoisten merilevien viljely merivirroissa kelluvina kasvustoina, niin se otetaan nyt hyvin vakavasti yllättäen. Samoin se, että maalle voisi pystyttää isoja tuulimyllyjä, yhtä isoja kuin merelle, sillä tavalla, että käytetään ilmalaivoja eräänlaisina lentävinä nostokurkina.
Ja viimeisen kuukauden aikana, tai reilun kuukauden aikana on tullut 3 lisää. Eli mä kuitenkin luulen, että mä oon ensimmäisenä sanonut, että laivojen rikkipäästöjä ei pitäisi vähentää Pohjois-Atlantilla ja Pohjoisella Tyynellä merellä, koska niillä on iso viilentävä vaikutus, ja että se viilentävä vaikutus keskittyy semmoisille alueille, mitä on kaikkein tärkein viilentää, koska Pohjois-Atlantilta menee ja Pohjoiselta Tyyneltä mereltä menee voimakkaita merivirtoja ja vallitsevat tuulen suunnat on suoraan Jäämerelle, joka on just se paikka, joka meidän olisi kaikkein tärkein pitää jäässä. Ja sitten yksi asia, minkä kanssa olen hakannut, mistä olen puhunut satoja kertoja ja kirjoittanut paljon viimeisen 10 vuoden aikana, todella hakannut päätäni seinään, eli se, että tämmöisten pienien pumppuvoimaloiden lisäksi pitäisi ajatella myös koko olemassa olevaa vesivoimakapasiteettia, myös kaikkia olemassa olevia suurpatoja ja patoaltaita tuulivoiman ja aurinkovoiman varastoina, niin se näyttää yllättäen muuttuvan myös todeksi sen takia, että Kalifornian osavaltio Yhdysvalloissa ja Los Angelesin vesi- ja energia niin kuin osasto on nyt teettämässä isoa selvitystä siitä, millä tavalla Coloradojoki, mukaan lukien Hoover Dam, eli maailman ehkä kaikkein ikonisin yksittäinen suurpato, muutettaisiin pumppuvoimaloiksi. Ja myös ajatus siitä, että tropiikissa muuten hirveän nopeasti hiilidioksidiksi hajoavaa biomassaa, puuta ja muuta biomassaa, voitaisiin säilöä pitkäksi aikaa suolanpoistolaitoksen suolalla tai meriveden suolalla. Se on myös lähtenyt nyt lentoon. Nyt on projekteja eri puolilla maailmaa 1-2. Eli mulle on tullut tästä vähän niin kuin jopa tämmöinen epätodellinen olo, koska se mitä tänä vuonna on sattunut, sen voi tulkita 2 mahdollisella tavalla. Josta toinen on se, että oho, onks musta äkkiä tulossa joku niin kuin Jules Vernen tapainen kirjailija, jonka kirjoista kävelee tämmöisiä juttuja maailmassa, mikä olisi aika hieno juttu, koska sellaisia on tosi, tosi vähän maailmassa. Mutta toinen ja niin kuin paljon uskottavampi selitys musta on se, että mä oon niin sanotusti mennyt psykoosiin, mä oon tullut hulluksi ja mä kuvittelen tämän kaiken. Tämä on paljon uskottavampaa ja loogisempaa. Ja itse asiassa se, mikä tukee tätä teoriaa, on se, että tälläkin hetkellä mä kuvittelen olevani Helsingin keskustassa kirjakaupassa, jossa on myytävänä 40 000 erilaista nimikettä. Eikö tämä niin kuin todista, että tämä on niin kuin mun pään sisäistä kuvitelmaa, tämä on vaan joku mun hullu unelma, koska maailmahan on menossa samaan suuntaan kuin piirrossarja Simpsoneissa, että maailmassahan rakennetaan tällä hetkellä Crichton and King Owney-tyyppisiä kirjakauppoja, eikä 40 000 nimikkeen kirjakauppoja. Mutta tämä oli vähän pitkä vastaus, sori. Toisaalta nämä painetut kirjat on kyllä hyvin tämmöinen konkreettinen todiste, että mä en ehkä ihan tähän psykoosiin nyt vielä usko. Ja tavallaanhan, tai oikeastaan kysyn, voiko sanoa niin, että mitä koronapandemian jälkeen omalla laillaan kuuluu myös tähän samaan kategoriaan. Tarkoitan siis sitä, että voiko sanoa, että se oli ennakkomaistiainen ruoka-, ilmasto- ja terveyskirjasto, joka syntyi olosuhteiden pakosta. Eli se oli tulossa vähän myöhemmin, mutta sitten se pitikin julkaista vähän aiemmin. No, mun piti kirjoittaa, julkaista toi ruokakirja viime vuoden alussa. Mutta sitten kun yksi olikin semmoinen tilanne, että ei kirjakaupoissa ollut ketään, niin ei sitä kannattanut julkaista silloin. Mutta toi koronapandemiakirja syntyi sillä tavalla, että mä lohkasin siitä ruokakirjasta kaikki pandemiauhkiin liittyvät luvut pois ja kirjoitin siihen pikkasen lisää ympärille. Koska siinä oli niin kuin valmiina myös käsitelty jonkin verran koronaviruksiakin siinä. Tai mä itse asiassa en kyllä pitänyt itse koronaviruksia niin kuin suurimpana pandemiauhkana ennen kuin se toteutui ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että nämä SARS-koronavirusten kaksi edellistä yritystä aiheuttaa pandemia ihmisillä oli niin kuin onnistuttu pysäyttämään aika helposti. Eli SARS ja MERS kumpikin tartutti vaan tuhansia ihmisiä, eikä koskaan tehnyt mitään pandemiaa. Ja mä ajattelin, että nämä SARS-koronavirukset ei kuulu vakavimpiin
uhkiin, mitä meillä tällä alalla on, ja pelkäsin paljon enemmän erityisesti lintuinfluenssoja ja toiseksi niin kuin Nipah-virusta ja kolmanneksi niin kuin näitä erilaisia eboloita, joita on nyt 5 erilaista tällä hetkellä. Mennään kohta tarkemmin siihen, mitä ruokakirjassa pandemioista tai muuten ylipäätään puhutaan, mutta sano ihan lyhyesti, koska arvioit, että palaamme niin sanotusti normaaliin, mitä tulee koronaviruspandemiaan. Se varmaan kiinnostaa joka iikkaa, joka täällä maski päällä istuu. No tämän kun tietäisi, niin olisi iloinen, mutta kukaan ei tällä hetkellä voi tietää sitä varmasti. Mutta aika todennäköiseltä näyttää, että nämä tulee jossakin määrin kiertämään meidän keskuudessa, että me joudutaan niitä rokotteita tietyn väliajoin ottamaan. Ja voi olla, että ne pystyy aiheuttamaan ikävämpiäkin tilanteita aina välillä. Mutta jos tätä yrittää arvioida, niin siinä keskeistä, tai se mikä takia niin kun sitä on niin vaikea arvioida, on se, että koronaviruksilla on 2 semmoista ominaisuutta, joiden suhteessa ne on aivan erilaisia kuin mitkään muut tunnetut RNA-virukset. Ja nämä 2 ominaisuutta vaikuttaa täysin päinvastaisiin suuntiin. Se minkä takia, että meillä on edelleenkin hämmästyttävän hyvä tilanne, vaikka niin kuin me ollaan möhlitty raskaasti, maailma on epäonnistunut käsittämättömällä tavalla rokotteiden tuottamisessa koko maailman väestölle. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, miten me ollaan edelleen näin huonossa tilanteessa, koska me ollaan kuitenkin tänä vuonna tuotettu koronavirusrokotteita ainakin 50 miljardille kanalle. Siis meillä on maailmassa 50 miljardia kanaa, jotka saa ainakin 3 erilaista koronavirusrokotetta tänä vuonna suihkeena. Ne ei ole tätä meidän koronavirusta vastaan, vaan ne on IBV-nimistä koronavirusta vastaan, infectious bronchitis virus, mutta se on aika samantyyppinen. Että ei koronavirusrokotteiden kehittäminen kovin vaikeita periaatteessa ole. Mutta siis me ollaan yllättävän hyvässä tilanteessa siinä mielessä, että vaikka me ollaan möhlitty ja vaikka tämä virus on päässyt leviämään ja leviää edelleen hirveän laajojen ihmisjoukkojen keskuudessa, erityisesti Afrikassa ja Aasiassa, niin siitä huolimatta se ei vieläkään näytä pystyneen tuottamaan semmoisia variantteja, joita vastaan meidän nykyiset rokotteet ei antaisi hyvää suojaa. Se suoja on edelleen erittäin hyvä, lähes 100-prosenttisen todella vakavia kuolemaan johtavia sairastumisia vastaan, ellei immuunijärjestelmä on jostakin syystä hyvin huonossa kunnossa, ei toimi normaalisti. Ja tämä asia on näin sen takia, että koronavirukset on ainoita tunnettuja RNA-viruksia, jolloin samanlainen laaduntarkkailu tai oikolukumekanismi kuin DNA-viruksilla. Silloin kun ne kopioituu, niin niillä on semmoinen, ja entsyymit oikolukee tämän jäljen ja korjaa kaikki kopiointivirheet mahdollisimman tarkasti. Niin ne pitäisi olla kirja-alalla töissä. Niin kuin muilla RNA-viruksilla, kun ne kopioi itsensä, niin joka, esimerkiksi influenssaviruksilla ja polioviruksilla, joka 1000 emäs voi kopioitua väärin 1 kertaa. Eli niin kuin periaatteessa 1 vuorokauden aikana niin voi olla niin kuin 0,3% muuttuneita emäksiä genomissa. Mutta koronaviruksella, kun sillä on tämä oikolukujärjestelmä, niin se muuttuu kopiointivirheiden kautta käsittämättömän hitaasti RNA-virukseksi. Tämän ansiosta me ollaan näin hyvässä tilanteessa nyt. Ilman tätä koronavirusten oikolukumenetelmää ne olisi muuttunut niin paljon, että me oltaisiin aivan kuseissa näiden erehdysten jälkeen. Meidän rokotteilla ei olisi enää mitään merkitystä niillä, mitä me ollaan saatu. Luojalle kiitos tästä ominaisuudesta. Mutta niillä on sitten toinen ainutlaatuinen ominaisuus, joka tekee niistä sitten taas vaarallisempia tietynlaisissa olosuhteissa. Ja se on se, että ne on poikkeuksien hyviä yhdistelemään muiden virusten geneettistä materiaalia omaan perimäänsä. Ne voi varastaa oikeastaan miltä tahansa muilta viruksilta niin kuin paloja niiden RNAsta ja yhdistää sen omaan RNAansa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että silloin kun ne pääsee leviämään esimerkiksi turkistarhoissa tai muissa tämmöisissä eläintehtaissa ja löytää niin kuin eläimiltä hirveästi uusia viruksia
ja niiden geneettistä materiaalia, niin se on semmoista, mitä ne voi käyttää omassa tuotekehittelyssään hirveän helposti ja joustavasti, ja millä ne pystyy tuottamaan hirveän paljon uusia ja meidän näkökulmasta erittäin vaarallisia muotoja. Ja tämän takia tanskalaiset teki ehdottomasti oikein, kun ne hävitti kaikki minkkinsä sen jälkeen, kun koronavirus oli alkanut levitä tanskalaisilla minkkitarhoilla, koska silloin kun viime vuoden lopulla tanskalaiset tutkijat otti näytteitä 40 tanskalaisilla minkkitarhalla, ja ne ei todellakaan tutkinut kaikkia minkkejä, mitä siellä oli, niin ne löysi 170 erilaista koronaviruksen varianttia, eli suurin piirtein saman verran kuin mitä ihmisten keskuudessa maailmassa oli siihen aikaan yhteensä löydetty. Nyt niitä on tietysti enemmän, mutta se kertoo tästä, että jos me halutaan, että koronaviruksesta ei tule pysyvää ongelmaa tai että se ei tee jossakin vaiheessa vielä pahempaa jälkeä kuin nyt, niin meidän pitää kiinnittää erityistä huomiota siihen, että se ei pääse leviämään tämmöisissä isoissa eläintehtäissä, missä pystyy leviämään maksimaalisesti ja tuottamaan hirveän nopeasti valtavan määrän uusia variantteja. Kuten huomaatte, Risto tietää koronaviruksesta hyvin, hyvin paljon ja voisi puhua siitä varmaan vielä puoli tuntia lisää, mutta kun meillä on niin rajallinen aika, niin nyt hypätään ruokakirjaan, mutta pysytään edelleen kanoissa. Tämä ruokakirja on todella hieno kirja. Siinä on mun mielestä upea toi, voisiko sitä sanoa omistuskirjoitukseksi tai mikä ikinä onkaan slogan, lahjoita tämä kirja ihmiselle, josta todella välität ja joiden toivot elävän pitkään ja terveenä. Mulla on muutama kysymys, joihin toivottavasti vastaat niin lyhyesti, että kerätään vaihtaa pari sanaa myös Verenpaisumuksen lapsista ja tulevasta romaanista, mutta aloitetaan niistä kanoista, jotka siis, kuten äsken kerroit, on nyt rokotettu, mutta ovat mestareita kehittelemään erilaisia viruksia, niin kysymykseni kuuluu, että kannattaisiko Tinderissä blokata kaikki kanojen kasvattajat ja teurastajat? Jos mä itse olisin nyt nuori ihminen, joka etsii Tinderistä itselleni puolisoa, niin mä ehdottomasti tekisin niin, koska se ihminen, joka keksi, että virukset voi aiheuttaa syöpää, eli amerikkalainen Peyton Royce, niin kuin vähän yli 100 vuotta sitten sanoi, että on hyvin todennäköistä, että jotut kanoille syöpää aiheuttavat virukset alkaa jossakin vaiheessa tehdä niin myös ihmisille. Aikanaan tätä ei löydetty, aikanaan näytti siltä, että asia ei ole näin, mutta tämä on nyt ilmeisesti muuttunut, koska meillä on nyt kolme erilaista aika musertavan vakuuttavalta näyttävää aineistoa, jotka viittaa siihen, että kanojen syöpävirukset on alkanut aiheuttaa ihmisille noin 15 eri syöpää. Kaikkein niin kuin musertavin näyttö on se, että Yhdysvalloissa ihmiset, jotka teurastaa kanoja työkseen, niillä on 9 kertaa normaalia suurempi riski sairastua haima- tai maksasyöpään. Ja ihmisillä, jotka on kasvanut siipikarjatiloilla, on 3-kertainen riski saada leukemia, myelooma tai lymfooma. Ja näyttää ja myös niin kuin hyvin suuri kanan lihan tai 10 Euroopan maassa tehty EPIC-tutkimus, joka on yksi kaikkien aikojen suurimpia ravinnon ja syövän välisiä yhteyksiä selvittänyt tutkimus, niin se löysi tämmöisen gradientin kananlihan kulutuksen ja verisyöpien ja haimasyövän esiintyvyyden välillä. Eli mitä enemmän ihmiset söi kanaa, sitä suurempi todennäköisyys heillä oli sairastua näihin syöpiin. Ja se riski kasvoi itse asiassa erittäin merkittävästi joidenkin syöpien kohdalla moninkertaiseksi. Ja kaikki syöpää aiheuttavat virukset ihmisillä, mitä tähän mennessä tunnetaan, tarttuu sukupuolitauteina. Ja jos kanojen syöpävirukset on alkanut aiheuttaa ihmisille syöpää ja alkaa jossakin vaiheessa tarttua ihmisistä toiseen, niin olisi aika uskottavaa, että ne toimii samalla tavalla. Eli jos mä olisin Tinderissä, niin mä esittäisin kyllä toivomuksen, että ei sitten kananlihaa syöjä. Ei mielellään muitakaan lihansyöjiä, mutta ei nyt ainakaan kananlihaa syöjä, niin, koska kana on maailman vaarallisin eläin. Tämä onkin sitten se seuraava Tinderiin liittyvä kysymys.
miten ruokavalio vaikuttaa miehen erektioon, että jos nyt tuli hyvin hyvät perustelut sille, että ei kanan teurastajia, niin miten on sitten muun ruokavalion ja erektion välinen suhde? No, tätä on käsitelty pikkasen mun kirjassa, mutta tämä on käsitelty vielä paremmin itse asiassa semmoisessa Game Changers-nimisessä elokuvassa, jossa tehdään asiaan liittyvä empiirinen koe. Ja se, jos on kiinnostunut tästä kysymyksestä, niin se kannattaa katsoa se leffa. Se koe saattaa kuulostaa pornografiselta, mutta siihen ei sisälly sellaisia aineksia. Hyi älkää ajatelko mitään tällaista, vaan se on tehty semmoisella miesten housujen alle laitetulla laitteella, jolla yksi lääkäri mittaa niiden erektion voimakkuutta. Ja siinä on 3 urheilijapoikaa, jotka osallistuu tähän testiin. Ja niin kuin yhtenä iltana ne syö papuja ja muita kasvisruokaa, ja toisena iltana ne syö liharuokaa. Ja sen jälkeen, kun ne on syönyt kasvisruokaa, niin niillä on kaikilla niistä on paljon voimakkaampi erektio yön aikana, ja se erektio on 3-5 kertaa pidemmän ajan niillä päällä, siis niin kuin niiden nukkuessa. Mutta mä en valitettavasti tiennyt tätä silloin, kun mä kirjoitin tuota kirjaa, että tätä ei mainita tuossa. Mutta siinä mainitaan se, että miehillä erektiohäiriöt on itse asiassa siinä mielessä hyödyllisiä, että ne kertoo siitä, että on kehittymässä sepelvaltimotauti, alkaa jonkun ajan päästä uhata sydänkohtaus. Koska 2/3 kaikista miehistä, joille tulee sydänkohtaus jossakin vaiheessa, niin ne on sitä ennen kärsinyt jonkinasteista erektiohäiriöstä. Ja jos erektiohäiriö tulee niin kuin 40-50-vuotiaalla miehellä, niin sillä on seuraavan vuosikymmenen aikana 50-kertainen riski saada sydänkohtaus, koska niin kuin ne tämän tietyn elimen verisuonet alkaa tukkeutua aikaisemmin kuin sydämen verisuonet. Tämä on noloasia, mutta tästä pitäisi puhua, koska tämä, jos kaikki tietäisi tämän asian, tämä voisi pelastaa miljoonien ihmisten hengen vuodessa. Ja sitä paitsi tämä olisi myös maailman kannalta hyödyllistä, koska esimerkiksi Britanniassa on tutkimusten mukaan suurin syy, minkä takia miehet ei syö enemmän kasvisruokaa, on se, että ne pelkää, että muut miehet nauraa niille, jos ne syö kasviksia eikä syö lihaa. Sitä lihansyöttiä pidetään silleen miehekkään. Nyt meillä valitettavasti aika rupeaa. Meitä heitetään ihan tuota pikaa lavalta pois, joten mä en ehdi mun muita tuota kirjaa koskevia kysymyksiä kysyä, mutta jos luette tuon kirjan, niin löydätte vastauksen itse näihin kysymyksiin, että lihottaako antibiootit vain teuraseläimiä, mitä alkoholia kannattaa juoda, jos välittää ympäristöstä, tuntevatko kalat kipua, onko hyönteisillä tietoisuus, muun muassa näihin löydätte vastauksen tuosta kirjasta, suosittelen lämpimästi lukemaan. Ja meillä ei ole kuin ihan pari minuuttia aikaa. Mä haluaisin kysyä yhden kysymyksen vedenpaisumuksen lapsista. Tämä on vähän filosofinen kysymys, mutta tämä mun mielestä kattaa niin hyvin koko sun romaanikirjallisuuden. Mutta ennen kuin vastaat, niin mä kerron myös yleisölle, että seuraava romaani, Atlantin kuningatar, ilmestyy 1.10. eli 1.5 viikon kulttua. Mulla olisi ollut siihenkin liittyviä kysymyksiä, mutta meidän täytyy kutsua meidät uudestaan keskustelemaan tänne noista kirjoista. Mutta oikeastaan tämä sama kysymys koskee molempia. Voiko se, mikä on kerran tai ehkä useamminkin tapahtunut ihmiskunnan historian aikana, tapahtua myös uudestaan? No, voiko se, mikä on kerran tapahtunut, tapahtua myös uudestaan? No, kyllä ihmisillä on ikävä tapa toistaa niin kuin vanhoja virheitään uudestaan ja uudestaan, mikä on vedenpaisumuksen lapsissakin tulee hyvin, hyvin esille. Se olisi kiva, jos me opittaisiin vähän paremmiksi ottamaan oppia vanhoista virheistämme. Tämä on vedenpaisumuksen lapset, on, suosittelen lämpimästi, se on ihan huikean jännittävä kirja ja sitä on saatavilla tuolla.
ja Risto signeeraa niitä. Ja tosiaan reilun viikon kuluttua ilmestyy Atlantin kuningatar. Sanon vielä tähän loppuun, ennen kuin päästään signeeraamaan, keille itse suosittelisit Vedenpaisumuksen lapsia tai Atlantin kuningatarta tai molempia? Kenen se kannattaisi lukea? No, Vedenpaisumuksen lapset on ennen kaikkea romaani merenneidoista ja siitä, mitä merenneitomyytin takana todennäköisesti oikeasti on. Että tietysti sitä voi suositella erityisesti kaikille niille, jotka on tavalla tai toisella ollut tästä ikivanhasta myytistä erityisen kiinnostuneita. Atlantin kuningatar on sitten tämmöinen niin kuin aika puhdas trilleri, jännitysromaani, teknotrilleri. Siinä on tieteisromaanin aineksia sen verran, että siinä on ripotettu paljon tämmöisiä ideoita siitä, minkälaisia uusia teknologioita tulevaisuuden maailmassa voisi olla. Se on, sopii sellaisille ihmisille, jotka on kiinnostuneita tai jotka pitää tämmöisistä väkivaltaisistakin jännittävistä trillereistä tai on kiinnostuneita ilmastonmuutoksen ongelmista tai molemmista. Hienoa. Lämpimät kiitokset Risto Isomäki ja tervetuloa kirjaostoksille ja saamaan signeeraus tuonne edessä näkyvän pylvään luo. Paljon kiitoksia. Kiitos.